Mistä vittu mä olen? Eikö se Roope sulla ollut AK? Oli. Siinä on AK maassa. Missä? Joo, mä kuollut. Otti sen. Ei ottanut. Takana AK. Edelleen AK siinä. Roope ruumilla sinne. Vasemman, Roope ruumilla. Siinä Ruumilla, siinä on 2 ruumilla! Siinä ei nyt! Koneke! Mä möllötän Bansku. Älä blokkaa! One low spin. Middle. Mitä tossa tapahtuu? Jos mä ajattelin. No sieltä tulee. Hyvä. Siinä vika. Ota rauha. Älä mene läpi, please. Ho? Mitä? Täällä jossain se on. Onks mennyt johonkin CTC tai johonkin? Mitä? Siinä se on! Siinä se on pää! Siinä! Mitä? Mitä? Oi vittu.